Nämä ovat yleisimpiä kysymyksiä, mitä saamme liittyen rintatutkimuksiin. Jos olet löytänyt rinnastasi uuden kyhmyn tai muutoksen, on se tutkittava heti, ei pidä jäädä odottamaan seuraavaa seulontatutkimusta tai muuta rintatutkimusta. Jos oireena on rinnassa esiintyvä kipu, voit seurata kipua 2 kuukautiskierron ajan, mutta jos kipu edelleen jatkuu ja on selkeää, kannattaa mennä tutkimuksiin. Kyllä voi. Rintojen ultraäänitutkimus on ensisijainen tutkimusmenetelmä imettäessä. Jos ultraäänitutkimuksen jälkeen tarvitsee mammografiatutkimus vielä tehdä, niin tällöin rinta kannattaa tyhjentää imettämällä ennen tutkimusta. Kuukautiskiertoa ei tarvitse ottaa huomioon rintatutkimusta varatessa. Jos rintasi ovat tavallisesti hyvin arat kuukautisten aikana, kannattaa tutkimus varata noin 2 päivää kuukautisten alkamisen jälkeen. Tällöin rintarauhaskudos on myös yleensä pehmeimmillään, jolloin tutkimus on miellyttävämpi aroille rinnoille. Jos sinulla herää jotain muuta kysymyksiä rintatutkimuksiin liittyen, niin ole meihin rohkeasti yhteydessä.